kauan sitten päätin, että minusta tulisi tämän maan suojelija. Minä tulen suojelemaan kaikkia tämän maan asukkeja. Menninkäiset, keijut, haltijat, peikot, ihmiset, velhot ja tontut. Älkää olko peloissanne. Minä, Avenixus Eeppinen, maailman mahtavin ninja samurai-ritarivelhojeli, olen onnistunut hallitsemaan kaikki mahdolliset taistelulait karatesta menninkäispolkkaan, ja olen valmis päihittämään kaiken vaan tässä maassa. Ja vihdoinkin voittamaan rakkaan Marian sydämen. Tässä se on. Olen jo monia viikkoja harjoitellut tätä tilannetta varten. Tänä päivänä olen tuova suurimman pahan, mitä tässä maassa matelee. Minä olen meditoinut jo monia vuosia tätä hetkeä varten. Ja teen niin vielä kerran. Keskityn ympäristöön ja kuulen kaiken, mitä tapahtuu 3 kilometrin säteellä. Olen valmis. Minä olen valmis. Minä olen. Vitun luuseri. Häh? Alttu. Tämä surullinen ihmisen kuori on kaiken pahan lähde tässä maassa. Tämän säälittävän paskiaisen tuhoaminen tulee tuottamaan minulle suuremmoista iloa ja nautintoa. Maria tulee varmasti. Mitä vittua sä selität? Älä keskeytä minua senkin älyvapaa örtti. Sanoiko sä mua just törkiksi, nörtti? Miksi sä kutsuit mut tänne, Dorkalordi? Mä olin himas hengamassa mun tyttöystävän kanssa, kunnes mä sain viestin puhelimeen, jos luki. Teidät on täten kutsuttu Profluumin metsään illalliskemuihin. Olkaa niin kilttää ja viihdyttäkää meitä yhtymällä meidän lauluihin ja ruokailuihin. PS, ken tietää, voitte ehkä vokutella pari linnanneitoa. Vinkkinaama. Niin onko sulla jotain asiaa, apina, vai meinkö mä takas himaan yhtymään mun linnanneitoon? Minä kutsuin sinut tänne haastakseni sinut kaksin taisteluun. Ja mihin? Siihen korttipeliin, jota sä ja sun loserikaverit pelaatte. Mikä helvetti se oli? Tales of Murloc? Okei, ensinnäkin se on Tales of Murlor. Sun luulis tietävän. Ja toisekseen ei, mä en haasta sua Tales of Murloria. Mihin sitten? Dungeons and Dragonsiin? Ei. Magic the Gatheringiin? Ei. World of Warcraftiin? Ei, kun... Monopoliin? Ei. Mä haluan taistella sun kanssa kaksin oikeassa elämässä. IRL. Kaksin taistelu. Auringonnousun aikaan me molemmat menemme Akrionin aukiolle. Vasteinamme vain mahtavimmat miakat, talottu jaloimmasta mithrillistä, jonka maahiset meille tekivät. Mitä jos tapellaan nyt? Mä voin hakea Juliuksenkin messiin. Ei mitään Juliusta messin, kun siis niinku... Sumona tällä itelles kavereita, luuseri. Hei! Kuka sinä olet, mystinen yksilö? Täällä näin. Minä olen tämän metsän henki, sen suojelija, sen suu. Minä puhun metsän puolesta. Ja metsä sanoo, että siinä on oltava hemmetin iso luuseri. Metsä näki,
mitä sinun ja Artturin välillä tapahtui. Metsä tahtoo auttaa sinua tuomaan koston verivihollisesi päälle. Metsä voi auttaa sinua, jos sinä, Aveniksus Eeppinen, annat sille jotain vastalahjaksi. Mitä minun pitää antaa vastalahjaksi? Sinun täytyy omistautua tämän metsän suojelijaksi. Sinun pitää luvata, että tuhoat jokaisen, joka uhkaa tämän metsän pienintäkään leskelehteä ja ketunleipää. Sinun täytyy olla valmis antamaan henkesi jokaisen puun, linnun ja ruohonvarren takia. Ja sun täytyy antaa sun voimakkaan Telsan murrokortti. Miksi? Parannan pakkaani tietenkin. Mä oon hävinnyt merten ruhtinalle jo 3 kertaa, enkä mä jaksa kuunnella sen vittuilua enää. Olet valmis, Aveniksus. Mene! Pian koko maailma puhuu Aveniksus Eeppisen ja Artturin Rytälän taistelusta. Kiitos, Henki. Tässä on se kortti, jonka lupasin. Arttu, sinä olet turmellut tätä maata jo liian kauan. Jo siitä asti, kun minä olin eskarissa, sinä ja Julius heittelitte minua kävyillä ja kutsuitte minua pyllyaivoksi. Koko ala-asteen ajan sinä ja Julius veditte kalsarini takaraivoon ja sanoitte tytöille, että minulla on täitä ja poikapöpöjä. Yläasteella sinä ja Julius palistitte minun selaushistoriani koko koululle aamunavauksessa. Tulette turmelemaan vielä monta elämää, ellei minä pysäytä sinua. Ja minä lupaan pysäyttää sinut, tai minun nimeni ei ole. Viljo? Viljo? Viljo Vihtonen? Eiks niin? Siis, joo, Maria mä oon. Eiku siis, Viljo, mä oon Viljo, siis, sori, joo. Anteeksi, Maria Vihtonen. Siis, sori, Vihtonen on mun nimi, joo, siis. Ei sillä, ettei se sopisi sulle, se sopisi sulle oikein hyvin, siis. Siis, mitä sä täällä teet? Hei kuule. Mitä sä täällä teet, Törppö? Minä tulin haastamaan sinut uuteen kaksintaisteluun. Ja äijä haluu uudestaan turpaansa. No kyllähän mä vois sun parin jälkeen vanhojen aikojen kunniaksi tehdä. Anna tulla, jästipää. Hei, älkää tapelko! Viljo, miksi sä haluaisit haastaa mun poikaystävän kaksintaisteluun? Koska jossain se hölmössä larppausleikissä mä oon joku maailmalta syövä örkki. Ja se haluaa tuhota mut taistelukentällä. Mä luulen,
että sä olit kiltti tyyppi. Sä silloin 8-luokalla suostuit tekemään mun matikan läksykki. Miksi kostat metsän multaa kyynellesi, maan lapsi? No kun kaksintaistelu ei mennyt niin kuin halusin. Artturilla on minulle vieläkin etulyöntiasema. Ja Maria ei varmaan halua enää puhua minun kanssani tämän jälkeen. Kohta Juliuskin saa tietää tästä ja sitten hänkin alkaa nauramaan minulle. No mutta nyt ainakin saan korttini takaisin, eikä niin? Totta, Julius saa kun saakin tietää tästä. Julius! Niinpä, luuseri. Oliko tos oikeesti olemassa joku metsähenki? Ei vittu, sä oot nörtti! Tää koko juttu oli mun ja Artun suunnittelema. Arvaa vaan kun se kuulee, että sä itkit.